Hyvät kansalaiset, ärade medborgare. Kaarle Kimpulainen, Suomen eduskuntatalo. Nämä atomivoimakysymykset ovat puhuttaneet viime päiviin saakka, kun tämän käsinne saatte voi olla, että moni nuija on jo pöytään itseään lyönyt. Kuitenkin keskiviikkoiltana kansanvallan positiivin edusta on kovin väritön. Täällä ei isoja demonstraatioita näy, ei puolesta eikä vastaan. Rakentaako lisää ydinenergiaa, energiantuotantokapasiteetti, joka pohjautuu näihin ydinpannuihin vaiko ei? Siinä vasta kysymys. Jotkut ovat kuitenkin omaa aatettaan puolustamassa. Toimitukseemme saapuneen salaperäisen faksin mukaan Rautavaaran työväenyhdistys aikoo tänä iltana voimakkaasti demonstroida neuvostoliittolaisen Sojus ydinenergian puolesta. Hetken kuluttua näemme, mitä tapahtuman pitää, ketä ovat nämä 70-lukulaisesti pukeutuvat menneisyyden veljet ja mikä on heidän sanomansa. Meininki kun työn äänen kirjapainossa ennen kuin erisoitin iikollit tulivat ne murskaksi moukaroimaan. Rautavaaran työväenyhdistyksen puheenjohtaja Aatos Punander, mitä täällä oikein tapahtuu? Siellä valmistellaan niin työmiehen länsivoiman vastaista ja neuvostovoiman puolesta, niin ottakaa kiinni! Mielenosoitus meillä on nimittäin on 4 tappaa suhtautua ydinvoimaan. Tämä perinteiset kyllä, ei ja en tiedä sekä ei länsivoimalle ja kyllä neuvostovoimalle. Se on se meidän kanta. Te olette kaikki aatteen miehiä. Tässä pulisongit väristen tussataan hullun kiireellä erilaisia banderolleja. Nämä manifestaatiot ovat sangen voimakkaita. Neuvostovoima on rauhan voima. Eikö tässä ole vähän tällaista niin kuin menneisyyden kaikuja haistella kaiken aikaa? Ei se on mikään menneisyyden. Lovisessa pyörii 2 reaktoria, kohta pitäisi saada lisää. Nimittäin jos kerran me ostellaan sähköjä joka tapauksessa itärajan takaa, niin minkä takia ei saman tien tuu vaan niitä tänne, periskatti soikko. Se on ratkaisu Suomen energiariisi, että me tuodaan neuvostoreaktorit tänne Suomeen nimittäin. Ne ovat turvallisia, helppokäyttöisiä ja meillä on niistä hyviä kokemuksia ja kolmelta. Kyllä. Mikä osoittaa venäläisten ydinreaktorien ylivertaisuuden länsimaisiin tuotteisiin, kuten Siemensin, ABB ja sitten vastaavasti usalaisten General Electricin pannujen sijaan? Enemmän. Kauppapolitiikasta, siitä, että Suomen on turvattava bilateraalinen kauppasuhde Neuvostoliiton kanssa. Jos me ostetaan sieltä atomireaktori, he ostavat meiltä aivan helekutusti kumisaappaita. Kuka tässä maassa enää tekee kumisaappaita? Ei paperia täällä vissiin valmistetaan, mutta käsittääkseni sekin menee jokin. Ainakin siellä tehdään mitään sillä muuta vielä pannuja jossain APP:llä, niin Kyllä. saksi ja viskarisilla, eikö vaan? Näin ensiksi, saanko tarjota teille tällaisen itäisten maiden, ei tämä on itse asiassa Davidoffia, tämä on imperialistien tuote. En koske tuohon. No niin. Nyt tuosta kuule porvari puupolaista. Niin. No nyt meni hiljaiseksi. Kiitoksia. Kyllä näkee, että itäisillä ystävillämme on jollain tavalla parempi pössis vielä kuin meillä, mutta ei se mitään. Teillä olette aikomuksessa pitää jonkinlaisen julkilausuman täällä. Haluatko lyhyesti avata, että mistä tämä on peräisin? Meillä on tässä useampia puheita. Sinulla on niin niitä ajoita, kun kerropa itse mitään. Kun... Ei minä sano, että tämä on aivan ajankohtainen. Minä löysin tuolta SKTL:n arkistossa tämän Puavo Aetio, Veikko Saarto, Jaano Korppinen ja Ilmö Hösnel ovat pitäneet tämän saman eduskunnan puhemiehelle. Tämä on autenttinen dokumentti siitä, että Suomi on toistamassa 3 vuosikymmenen takaisen virheen, jossa päätyttiin lähes tillaamaan ruotsalaista APP-asea Kantian atomienergiaa eikä neuvostovoimaa. No eikö nämä ABBn pannut ole kuitenkin Olkiluodossa aika hyvin porisseet? Eikä on. Eikö tässä ollut joku huoltoseisokki ja mitä ei ollut vähän väliä? Sen se neuvostovoimallakin huoltoakaan. Ei tarvitse, se on ihan huoltovappaa. Niin, sen kun soit. Sille, että tämä on totinen asia. Nimittäin Mauno Koivisto vuonna 1979 totesi tuolla Neuvostoliiton Suomen neuvostoseuran edustajiston juhlassa, että yhteiskunnallisesti merkittävin ratkaisu energiayhteistyön alalla on kannanotto Owen 1000 megawatin ydinvoimalan, siis atomivoimalan hankkimisen Neuvostoliitosta. Ja silloin vuonna 1979 sanoi, että päätöksenteon aika on jo 2 vuoden kuluttua. Ja nyt ollaan vuossa 2002, herra isä, vieläkään ei ole suotu lisää sitä. Sehän mikä tässä on jännittävää, niin tämä aitio, joka pukuaitiona myös, tai muotiaitiona tunnettiin, kun oli niin kovin keikarillinen, niin keisarillinen, kyllä, kuningas omalla maallaan, profeetasta puhumattakaan, niin Teollisuuden Voima Oy, eli luvan hakija, on edelleen pysynyt samana. Mistä tämä kieli? Tämä kieli siitä, että suurteollisuuden valta edelleen Suomessa on vahva, mutta haluan siteerata toveri Aitiota vuodelta marraskuulta 1972.
Tämä Olkiluotoon sijoitettavaksi suunnitellut voimalan hankkiminen on suuruusluokaltaan niin merkittävä päätös, että se edellyttäisi myös ulkomaankauppapoliittisten etujemme huomioimista. Tilaushankkeesta on antamiensa tietojen mukaan teollisuuden voimaan käynyt Westinghouse, eli siihen aikaan ase- ja atomin lisäksi neuvotteluja 2 amerikkalaisen atomivoimaloiden rakentajan kanssa. Sen sijaan Neuvostoliitto, josta Suomella on jo kokemuksia atomivoimalan toimittajana, on näissä neuvotteluissa syrjäytetty. Ja nyt sen takia me ollaan teillä Eduskuntatalolla. Hyvä. Tässä vaiheessa ystävät ja toverit, siellä näyttää olevan joku kansanedustajan patkuli paikalla, että Mennään sinne. lyökähän räikkä päälle. Laulettaa Kohta palaamme näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Niin atomivoimattu. Proskate 2002 Helsingin jäähallissa 24-26. toukokuuta. Harjoitukset perjantaina, karsinnat lauantaina ja finaalit sunnuntaina. Proskate, oikeesti hyvää skedeystä. Battery energy drink keeps you going.